Wow, tässä me ollaan katsomassa tulipaloa. Siis toiminnassa ajaa. Mutta joo, mä ehkä laitan tän Instagramiin. Eikä siis tonne YouTubeen, koska no, mä en oo pitkä aika tehnyt videoa. No mini. Ja niin no. Näyttää ihan sairaasti täällä. Niin on, täällä on kuin 7 paloautoa. Tuolla on hieno tulipalo. Mennään tuohon eteen. Tänne. Tää on ihan sairaan pelkkää. Kiva. Hei, kiva yksi kuva varjolla. Ei Mini näy. Nyt näkyy. Älä mene kauas. Älä mene sinne. Voi pitää kuvata sua silleen. Tulee ei näy siis enää. Ja mun housut on vieläkin märät. Munkin. Kato, kun me oltiin veneilemässä sieltä. Ja sit sä et edes kuvaa tuota tulipaloa. Se vaan meni tolleen. Kato, tuolla näkyy tulta. Missä hitsis? Nyt tuolla. Haluatko sä pitää nyt? Mä voin pitää Miniä ja kuvata. Ai voit? Mä kuulen, että et voi. Siellä on hieno tulipalo. Tuossa on ambulanssi. Mekin tultiin noit ennemmin niinku. Niin. Tuo näkyy tulta, kato nyt. Niin. Ja vielä kun täällä on näitä puita tässä ympärillä. Niinpä, onneksi ei levinnyt. Ja